No, keskiviikkona oli heilläkin peli, mutta joka tapauksessa useampi päivä sitten lepoa. Siposeen isot pisteet hienosta urheiluhengestä. Kyllä, ehdottomasti samaa mieltä. Pelin voi pelata joskus tuonempana kiinni, ja se on niin hieno peli myöskin OIF ja Tuurin välistä pelit aina, että se on hyvä, että siihen myöskin oma latauksensa pääsevät keskittymään joukkueet sitten pelkästään siihen. Vänttinen laukoo 1-0. Hyvä on ollut alku Tuurilta, mutta ensimmäinen maali merkataan kuitenkin isäntien nimiin. 3.47. Lassi Vänttinen erittäin rennon näköinen. Kuti lähtee tuolta oikeasta siivestä ja se yllättää Niko Nordströmin tässä vielä. Hyökkäyspään pyöritys ottaa pienen takapakin, kun pallo Pyylisen lavasta pomppaa kauemmas, mutta sieltä Vänttinen tulee ja edelleen 37-vuotiaana. Eli kyllä tuo laukaus, se ei ole niin älyttömän kovaa aina, ja Erosen laukaus vasemmalta, tuo osuu Nordströmiä kypärään ja tämä puolestaan osuu Ylärimaan. Ei osu Nordströmiin tämä Johanssonin kuti. Se karkaa kuitenkin ulos kaukalosta ja Lovisa pääsee omasta päästä rakentelemaan. Viede tähkä puolustuksessa ja Hietalan ketju siellä kehissä. Syöttö katkeaa laidassa. Johansson ohittaa siinä tähkän. Takatolpalla olisi Eronen ja ei vaan Lamminen tietysti. Ja helppo maali Klassikille siitä. 7.33 ja tuo on kyllä täysin väärä paikka Loviisalta menettää pallo keskialueella. Siitä kääntyy nopeasti hyökkäys. Johansson hyvällä jalalla haastaa puolustajat tähkän ja tässä uudestaan nähdään vielä. Viedessä on pallon tuolla ja lähtee siitä sitten rystyn mukaan vaan tarjoilemaan. Laitaa pitkin, se luetaan helposti pois ja taustalta sitten Lamminen hiipii mukaan hyökkäykseen ja se on liian helppo maali kyllä Klassikille. Salminen vähän vaikeuksissa siellä, kaksi miestä iskee kiinni, mutta hyvin Salminen tuon tilanteen lopulta selvittää. Ja sieltä lähtee sitten mies istumaan kakkosta. Ensimmäinen rangaistus vihelletään Jesse Tolvaselle. Siinä Tolvanen ilmeisesti takakarvauksessa napautti sitten hieman mailaan, jos oikein näin. Ensimmäinen ylivoima, Salin, Savonen, Pylsy, Leikkanen ja Vänttinen, eli tuo ykkösviisikosta on normaalissa koostumuksessa pelaamassa. Salin ei lähde siitä vielä tekemään tuota bravuuri pyöräytystään tuonne maali eteen. Nyt se sitten sieltä tulee ja kyllähän sitä on vaikea puolustaa, kun iso mies tuosta lähtee kääntymään. Ei maalia kuitenkaan, Nordström torjuu tämän erittäin hyvin. Siinä Tuurin numerolla 5 Svedo on aika hankala tilanne, koska juuri hänen pitäisi ottaa vähän ylempääkin systeemi mukaan, mutta sitten siinä on tosiaan Salin selässä, joka on erittäin vaarainen tuossa pyöräytyksessä, joka kerran nähtiin. Että siinä Classic tahallaan rakentaa tämmöisen 2-1 tilanteen tänne heistä katsottuna vasempaan laitaan. Pylsyllä pallo, Helfors peitolla siinä, Leikkanen Heikkasella on karmea kuti ja siinä saadaan esimerkki tästä. Leka heilahtaa 18-09 ja 3-0. Ei kestä Tuur tätä alivoimaa loppuun asti. Nordströmin tuonne oikean jalan päälle se laukaus menee. Tässä vielä Pylsy jättää Leikkaselle ja siinä on aivan liikaa tilaa. Nyt peitto on myöhässä siellä Tuur-pelaajista Teemu Karjalaisella. Ja 3-0. Sali, isokokoinen Salin ja pitkään myös muita lajeja pelasi. Tämä pitkä roikale KV:ssä sitten liigadebyytti ja muutaman KV-kauden jälkeen siirto Klassikkiin ja on maajoukkueen kulmakivi ja jatkossakin. Vänttinen menettää pallon, Sveid laittaa pallon eteenpäin, maali eteen, hakee siinä Tolvanen ja pallo menee sisään. Onko se maali? Ei ole. Pallo meni kyllä maaliin, mutta pilli on ilmeisesti jo soinut. Lamminen, Helfors, kipparit siellä neuvottelevat Pitkäsen kanssa, miten tässä nyt toimitaan ja miten jatketaan. Onko se jäähy jommalle kummalle vai maali tässä vielä uudestaan? Kiinnostaisi tietää, että kenelle tuota rangaistusta oltiin antamassa, olisiko se tullut. Siinä on korkea maila. Korkea maila ilmeisesti Salinilla. Ja kyllä. Se olisi sitten Salinin kakkonen, kyllä. Jere Jokinen nostaa tiputus Hietalalle uudestaan. Debyytti Loviisan Tuurin paidassa Andreas Hietalalle jo kaudella 2001-2002. Okay. Yhtä kautta lukuun ottamatta on Hietala edustanut pelkästään Loviisaa. Sieltä tulee kavennusmaali 23-27. Taitaa olla Kasper Tähkä, joka tekee kavennusmaali ja innostaa loviisalaiset sitten
riemuun. Tärkeä maali Loviisalle ja hyvä paluupallo sieltä maali edestä. Ja tässä nähdään tilanne vielä uudestaan. Palo Sireeni saa aihetta soittaa. Kyllä siinä Hietala jakaa hyvin keskelle ja sitten laukauksen jälkeen Tähkä pääsee sitten siivoon roskat sisään. Toriseva taakse. Erinomainen puhkaiseva syöttö Hietalalta nähdään keskelle siitä. Välitön laukaus suoraan syötöstä ja sitten päädyn kautta Tähkä itse asiassa omat riparit klassisesti. Andre Sietala debytoi ja 2001-2002 tuurissa niin Joni Niiränen ja Teiks Salminen tekivät sen jo 98-99. Muuallakin toki miehet ovat pelaaneet, mutta jonkinlaisesta tuuri-ikoneista voidaan kyllä silti puhua. Piha laukoo ja se menee sisään. Se tulee hieman yllättäen tuo maali. Jussi Piha ei maaleilla ole tällä kaudella liiemmin herkotellut, mutta sieltä tulee yksi. Se on kauden kolmas maali. Nyt lasketaan KAF ja liiga mukaan 29-19 ja 4-1 Klassikille. Ja ei varmasti ole Nurström aivan tyytyväinen tuohon maaliin. Kyllä Heronen pelaa pallon sinne Kivilehdolle ja Kivilehto taas Pihalle. Siitä lähtee laukaus. Hyvä kuti se on. Niiränen siinä peitolla, mutta peitto ei pidä ja Piha tosiaan viime kaudella 12 maalia, mutta tällä kaudella on ollut selvästi hiljaisempaa. Karjalainen ei saa palloa haltuun keskialueella ja Lamminen sen nappaa itselleen, tulisi Eronen takatolpalla ja sinne syöttö myös tulee. Ei kuitenkaan Eronen saa tuosta laukausta käyntiin. Lamminen rikkoo keskialueella ja lähtee istumaan kakkosta, jos ei tästä maalia tule. Lamminen jää sinne vielä lakoa, mutta tästä ei välitä kyllä. Loviisan turva iskee kavennusmaali. Lassi Toriseva lähtee välittömästi purnaamaan sinne tuomarille, mutta pallo on maalissa. 32 ja osia 40 noin suurin piirtein. Tässä nähdään vielä, sinne jää Lamminen, peli jäi viheltä poikki, vähän siinä katsellaan, että mitä ihmettä. Ja Teemu Karjalainen vetäisee sieltä Krokilasin korkuisen pallon ja syntymäpäivä juhlapäivänä, 24 vuotta tänään mittari ja varmasti semmoinen syntymäpäivä maali, minkä muistaa jonkin aikaa tässä vielä. Klassik kävi murjomassa tuurin peräti 2-15, mutta täällä oli sitten tiukempi peli. Joulukuussa 2013 10-6 Loviisa taipui silloin Klassikille ja surullisen kauden päätteeksi silloin. Sitten Loviisa tippui liigasta ja on 2014 kaudesta lähtien ollut sitten divarissa. Heti lähivapari paikka tulee siinä Klassikille ja paluupallosta Emeli Salin lyö potakan pussiin. Se on nopea startti tähän erään ja totta kai pahin mahdollinen Loviisan kannalta. Heti lähivapari Rike ja siitä sitten Leikkasen laukaus ei vielä mene sisään, mutta Emeli Salin, jonka pisteputkista tässä tällä kaudella on puhuttu, niillä on mittaa. Siitä jälleen yksi maali. Turkannottajat lietsovat keltapaitoja iskuun ja vielä kiriin tässä ottelussa. Santero pyörähtää rystypuolelta, ei kuitenkaan pääse siinä oikein pallon kanssa kontrolloidusti kohti Klassikin maalia. Jokinen haastaa Johanssonia ja laukauspaikka olisi, mutta Johansson puolustaa kyllä aivan loistavasti tämän tilanteen. Kääntö toiseen päähän, Lamminen pyörähtää kuitenkin ympäri, lähdi nopea ratkaisua hakemaan. Nyt saa pallon takaisin oikealle pallon Johanssonille. Piha odottaa kulmassa, saa myös pallon sinne oranssiin lapaansa. Maali eteen juoksee Lamminen ja sitä ei ota kyllä lainkaan Hietala eikä kukaan muukaan Tuur-puolustuksesta. Ja tämän tilanteen kehkeytymisen näki tänne asti jo monta sekuntia aiemmin. Ja nyt on kyllä lepsua puolustamista Tuurilta. Miehet tuijottavat palloa, Lamminen tulee kaukaa juoksee maalia kohti. Ja tämä nukahdus maksaa sitten maalin tässä vielä uudestaan. Ei ole Hietalalla hajuakaan, että missä Lamminen on oma mies siellä ja pallo on maalissa. Lempäälän Idea Parkissakin taisi olla KRP:tä vastaan oleva kotipeli, viedään Lempäälä Idea Parkkiin, se on hauska idea sekin, jos on Singaporessakin käyty tällä kaudella jo, niin mennään sitten yksi peli vaikka Idea Parkkiinkin pelaamaan, siellä myös vieraspeli KV:tä vastaan tuolla uudella Autocenter Areenalla, Asseri Jäskeläinen ilman veivi, näittekö kotona mitä tapahtuu? Herra varjelle, taivas varjelle, mitä sieltä tulee, kuuluu näissä ilmaveivin maaleissa ilmeisesti sanoa. Asseri Jäskeläinen painaa sieltä kyllä todellisen taikuuden esiin. Tässä nähdään uudestaan vielä temppumaakari vailla vertaa. Ei ole korkea maila, sieltä nähdään. Sieltä. Nyt meinaa loppua kyllä sanat.
mies on täynnä riemua tämän maalin jälkeen, syytä ollakin. Kyllä, melkoinen seppähän on kyseessä tässä Asseri Äskeläinen, aina tunnettu hyvin värikkäänä pelaajana kyllä. Ja kylille kertoa, mutta Äskeläinen on taas rivissä ja tekee maalin. Se maali oli toinen maali Tehosport Suomen Cupissa tällä kaudella. Ja tällä maalla nyt sitten myöskin Klassikin kolmas kenttä avasi maalitilinsä. Eli siellä nyt ainoastaan alivoimaan sitten ilman maalia. 8-2 Atte Eronen, 54 minuuttia täyteen ja tollainen aika mukavan korkuinen ja kovuinen laukaus. Nordström ei saa sitä kiinni, tarkka kuti tuonne tolpan juureen ja 8-2. Katsotaan minkälaisiksi tämä tästä sitten repeää vai repeääkö jotenkin pahemmin vielä, mutta sieltä lähtee kuti, ei oikein liede pysy siinä peitolla mukana ja Eronen napauttaa siitä pihan syötöstä. Hänenkin laukauksestaan tässä puhuttiin aiemmin ja tässä siitä sitten mallinäyte. Jos tästä kolmas mestaruus tulee, niin ei tuo nyt ihan huono värväys ollut sitten Pasi Peltolalta. Ja kai vaadittiin sitten alkemisti nykky, että se saatiin sitten se käännettyä homma kultaiseksi. Samanaikaisesti kun Tuuri yrittää ilman maalivahtiakin, niin täytyy mainita toinenkin nyt sitten tärkeä tietysti asia Classicin kannalta on se, että juurikin tämä halli, jossa nyt me olemme, niin tässä nyt on realistinen uhka, että jollakin aikavälillä lähitulevaisuudessa tämä halli tullaan purkamaan ja tähän rakennetaan sitten asuintaloja itse asiassa. Krister Savonen näyttää seuraavaksi mallia, että kyllä niitä taikoja häneltäkin löytyy. Pikku puikko kisutus rystylle ja siellä nähdään Koni Lindblom menee penkille myhäillen, että siinä ei nyt ihan pärjätty maajoukkue taiturille siinä uudestaan. Näin. Älä lähde sinne, sanoisi tämän kaupungin eräs kiekkovaikuttaja. Ja Nordström ei voi tilanteelle mitään, 9-2. Se on kaunista, kun se osaa. Kyllä. Kyllä. Tehosport Suomen Cupin mestari, SC Classic. 10 000 euroa kopsahtaa sinne Familyn konttorin tilille ja